Tervetuloa vaan kaikille webinaariin aiheena, kuinka varmistat onnistuneen varaston muuttoprojektiin. Yritän tässä semmoisen puolisen tuntia puhua aiheesta suhteessa rennolla otteella, mutta yritän pitää se asiantuntijankin näkökulma tässä samalla sitten mukana. Ja tosiaan, jos tulee kysymyksiä, kommentteja, mitä tahansa, niin chattiruutuun kannattaa niitä kirjoitella. Kauhean mielellään vastataan kaikkeen mahdolliseen. Juurikin näin. Joo. Mennäänkö heti eteenpäin? Mennään heti eteenpäin. Eli sitten vaan itse siihensä. Mä oon Elina Laine. Mä oon Stokkalla Supplier Manager. Mä olin tää on uusi rooli vuodenvaihteesta, mutta sitä ennen mä vedin meidän jakelukeskushanketta parin vuoden ajan. Eli nyt puhutaan siitä jakelukeskushankkeesta, eli mun edellisestä työtehtävästäni. Joo, kyllä. Ja mun nimi on Kim Hipari. Toimin Parno logistiikan ja rekrytointipäällikkönä. Olen ollut siellä tuosta joulukuusta 2010 aloitin ja rekrytoinnin ja asiakkaiden ja erilaisten projektien parissa työskennellyt tässä viime vuodet. Me ollaan useampi vuosi tehty yhteistyötä, eikö ollut? Kyllä, aika kauan. 2011 okay. Vuodesta asti. Aika pitkään ollaan ehditty. Kyllä, erilaisia juttuja tekemään. Joo. Tämä ehkä isompana projektina, yksittäisen projektina tämä muuttuu toki. Niin semmoinen, mistä pystyy niin katsoa onnistuksen vai eikö? Niin, kyllä. Aika usein tämä tekeminen on sellaista, että ei aina tiedä, että meneekö hyvin vai ei. Toivottavasti se menee kuitenkin hyvin yleensä. Tästä saatiin tuloksi. Joo. Joo, eli mitä me tehtiin, niin kuin mä sanoin, pari vuoden jakelukeskusprojektihanke. Eli Stockmannilla oli vielä vähän reilu vuosi sitten periaatteessa Suomessa 5 eri varastoa. Ja kaikki ne oli kovin manuaalisia. Ja rakennettiin uusi jakelukeskus ja sitten oli se iso homma, eli siirtää kaikki rojut ja ihmiset sinne uuteen jakelukeskukseen ja saada se pyörimään. Ja meillä oli ikävämpi asia tietysti liittyi siihen, että ihmismääräkin vähän muuttui. Ja sehän on myös iso haaste johon sinänsä. Ja sehän liittyy myös tuohon seuraavaan asiaan, että kun automaatioaste kasvaa täysin nollasta aika merkittävää, niin sehän vaikuttaa totta kai työntekijämäärään. Ja se totta kai vaikuttaa työn kuvaan, toimenkuvaan, että hyvin harvalla jotka muutti uuteen jakelukeskukseen, eli työtehtävät pysyivät sellaisena kuin ennenkin. Et suurimmalla osalla ne muuttui, ja se muuttui tosi paljonkin. Eli ennen meillä työntekijät kuului tiimeihin, jotka teki tietyn tavalla ryhmän kanssa töitä. Mutta nyt uudessa jakelukeskuksessa niin ei tavararyhmiä silleen katsota, vaan kerää kaikkea. Ja vastaanotossa vastaanotetaan kaikkia tuoteryhmiä. Niin, ja uudessa jakelukeskuksessa vaan tavarat tulee sun luokse, kun aikaisemmissa varastoissa oli se perinteinen, että sä kiersit itse ja keräsit ne sieltä ympäri tavarataloon, ja se muuttui tosi tavallisesta tavaraa, että seisomatyöksi, että liikkumasta työstä. Joo, että meillä tulee aika iso automaattisukkulavarasto, niin sehän muuttaa oikeasti sitä työkuvaa, ja kaiken lisäksi meillä muuttui varastonohjausjärjestelmä on muuttu, ja sitten työn suorittamispaikkakunta vaihtui, että kun vanhat varastot oli Helsingissä ja Vantaalla, niin se on Tuusulassa, ja meillä vaihtuu esimiehet, sekoitettiin vähän niitä ja uudet tiimit, että tässä muuttui niin työntekijöillä oikeastaan ihan kaikki. Ja sittenhän, kun me tiedetään, että tavaraa on vähän enemmän ja jotenkin se pitää saada vanhasta paikasta uuteen paikkaan, niin me ymmärrettiin, että tämä muuttoprojekti on aika merkittävä ja sitten ihan tuosta vaan tehdä. Mikä siinä oli, tässä on lähtötilanteessa puhutaan, niin 5 varastoa. Joo. Oli kaikki niin kuin pääkaupunkiseudulla hajautettu vähän eri suuntiin. Joo. Oliko se jotenkin niin kuin tavararyhmittäin sitten niin kuin omat varastot? Periaatteessa joo. Et meillä oli sitä ihan tokkaan sitä tavaratalojen myytävää tavaraa. Oli Tammisto, Pakkala ja Pitäjänmäki. Ja ne oli vähän sille tavararyhmittä, että Pitäjänmäki oli muun muassa aina niin kuin muotia ja silleen ne vähän meni. Ja minkä takia ne tavarat oli 3 varastossa, niin se oli ihan luontaista kasvua. Joo. Eli kun tässä ollaan muutama vuosi näitä tavaratalohommia tehty Suomessa, niin on tullut vain uusia varastoja aina, kun vanha on mennyt täyteen. Sitten kun tässä on 5 varastoa, niin sitten meillä oli vielä toi Stockacomin yhdistelyvarasto, ja sitten oli vielä Stockacomin niin se varasto, missä käsiteltiin palautukset. Että siitä tulee ne 5 varastoa. Meillähän on vielä 1 Baltian varasto, joka on tuo Riiassa, joka suljetaan nyt tänä vuonna. Siirtyykö sieltäkin tavarat sitten tuonne Tuusula uuteen jakelukeskukseen vai? Joo, no periaatteessa, mutta me tehdään siellä silleen, että se myydään niin tyhjäksi varastoon, että sieltä ei muuteta oikeastaan mitään. Okei. Okay. Se vaan niin myydään loppuun. Meillä on siellä niin pidempi aika. Et tässä oli se, että meillä oli periaatteessa
aikaa, niin kuin, mitenköhän sitä nyt oli. Me aloitettiin muutto tasan melkein vuosi sitten, se oli toukokuussa viime vuosi, toukokuun lopussa, ja se muutto se loppui elokuussa. Eli, eli se oli niin kuin koitettiin tehdä se muutto siihen kaikista hiljaisimpaan aikaan, mikä meillä oli, kun meillä on kuitenkin kaudet, on hullut päivät ja on joulu ja sitten totta kai aina sit syksyllä, kun lähtee muoti menee ulos. Niin vähän niin kuin sen, siihen oltiin sitä vähän koitettu saada, mutta vähän ainahan volyymit on aika isoja. Eli se on, kun me aloittiin toukokuussa, niin periaatteessa heinäkuussa rupeaa tosi paljon syksyn muotia tulee sisään. Eli se ei ole ihan optimi aikataulu. Melkein. Niin. Oltaisiin voitu ottaa kuukausi aikaisemmin, olisi ollut pikkasen parempi. Joo, että kun samaan aikaan meidän piti tyhjentää ne vanhat varastot, samaan aikaan piti ottaa käyttöön sitä uutta varastoa, ja aika lyhyessä ajassa kuitenkin saada ne vanhat varastot tyhjäksi. Ja uudet, tai siis työntekijät, jotka muutti mukana ne koulutettua ja oppimaan, että olihan siinä aika iso haaste. Joo. Millä tavalla tästä niin kerrottiin sitten työntekijöille tavallaan, kun tuli näin iso muutos, että siellä oli 200 työntekijää, se vähenee 90, eli puolet putoaa tavallaan pois ja työnkuva muuttuu. Miten se kerrottiin työntekijöille? Miten tämä tuotiin niin esille, että tämmöinen tullaan tekemään? No meillä on sellaiset jännät YT-neuvottelut, että ne kesti, mitä ne kesti, 2 vuotta, oliko me 13 neuvottelua. Okay. Joo, eli me haluttiin siitä asti, kun me oli päätös tehty, että jakelukeskus rakennetaan, niin siihen asti, että se oli jotenkin käyttöön, niin pyöritettiin YT-neuvotteluja. Eli keskusteltiin aina seuraavat stepit ensin luottamusmiesten kanssa ja työntekijöiden edustajien kanssa, ettei niille tullut niin mitään ylläreitä. Ja puhuttiin kauhean niin kuin suoraan kaikista asioista, että työntekijät koko ajan tiesivät, missä mennään. Ja sitten siinä vaiheessa, kun oli tämä tiedossa, että tämä työntekijämäärä vähenee, niin meillä on muun muassa semmoinen nettikysely kaikille työntekijöille, missä kysyttiin muun muassa sitä, että haluaa tulla töihin sen uuteen jakelukeskukseen. Et kun me tiedettiin, että tulee vuorotyötä ja me tiedettiin, että Tuusula saattaa olla jollekin hankala työsuorittamispaikka, niin me kysyttiin sitä ihan niin kuin suoraan. Et osa sanoi, että ei nyt halua tulla ja osa sitten sanoi, että tosi mielellään haluaa tulla. Ja sitten me aika paljon panostettiin kyllä siihen niin kuin muutoshallintaan, että meillä oli kaikkia uudessa jakelukeskuksessa näitä. Meillä oli avoimet ovet muun muassa, että työntekijät sai tuoda niin kuin perheenjäsenetkin sinne. Okay. Meillä oli semmoinen luonnos siellä sitten ja sai kiertää varastoa ihan rauhassa. Ja oli henkilökohtaisia kirjeitä, lähetettiin uusille työntekijöille, koska työntekijä totta kai halutaan tämmöisen aikaisen, että mitä työtä minä teen, kuka on minun, ketä minun tiimissäni on. Ja, ja etenkin se, että koska minä aloitan, että työntekijät aloitti sille aalloissa. Oliko meillä, jos mä nyt muistan oikein, meillä oli 5 eri aloituspäivää. Että ensimmäisessä aallossa tuli jotain tyyppejä, sitten niitä tuli pikkuhiljaa aina lisää. Ja aina ekana päivänä oli tietty ohjelma. Löydettiin tiettyä infoa ja sitten haettiin työvaatteet ja se meni silleen, silleen niin kuin asteittain. Mutta kävitte ilmeisesti kaikkien työntekijöiden kanssa tämmöisen henkilökohtaisen keskustelun siinä vaiheessa, tuli ne päätös, ketkä jatkaa muuton jälkeen ja sitten ketkä ei, jotka kaikkien kanssa niin käytiin keskustelua tavallaan joka tapauksessa. Ketkä oli ilmassu, että haluaa siirrettyä, niin kaikkihan niitä ei pystytty ottaa. Joo, ikävä kyllä ei pystytty. Joo, me käytiin ihan kaikkien vastatyöntekijöiden kanssa käytiin sitten henkilökohtainen keskustelu, että miten tulevaisuus siitä jatkuu. Joo, tarvitsitte sitten jotain niin kuin työllistymistukea sitten sen jälkeen vai oliko se tavallaan, että niin kuin... Joo, ihan siis... Kyllä meillä oli sellainen ohjelma, mihin pystyi osallistumaan, missä autettiin sitten työhaussa. Ja ollaanhan me niin kuin otettu nyt sitten takaisinoton kautta ollaan otettu muutamia työntekijöitä, että niin kuin takaisinkin vielä. Mikä on ollut ihan hyvä juttu sekin. Alright. No mutta jos mennään vähän tähän muutto itse prosessiin tuossa viimeisenä bullettina toimii se varmaan yhteiskumppaniksi. Ehkä nyt kysyisin sen niin, että mikä oli siinä yhteistyökumppani? Mitä te arvostatte tuollaisessa tilanteessa? Mitä yhteistyökumppani pitää tuoda teille? No yksi tärkeä oli se, niin kun, se meidän pitkä yhteistyö. Eli varana tiesi niin hyvin niin kuin Stockmannin oikut. Että teille ei ole niin kuin yllätys se, miten me toimitaan. Ja totta kai kaikki ihmiset oli tuttuja. Ja sitten totta kai se, että teillä on niin paljon kokemusta tämmöisistä muuttoprojekteista. Niin kuin mä taisin joskus sanoa, että on meille eka, mutta te olette mennä tai kuinka paljon. Ja se on sellaista niin riskien hallintaa kuitenkin, että tällainen asia, tämmöisen muuton mokaa, niin siinä saattaa olla aika hurjatkin
seuraukset. Mm. Joihin harvalla on niin kuin varaa lähteä sitä ottaen, että kaikki suunnitelmat tehtiin konservatiivisesti ja me tiedettiin, että niin kuin, kun te tunnette meidät, te tiedätte tämän tavan toimia. Ja onhan se siis se luottamus, mikä on tullut vuosien yhteistyön aikana. Se on merkittävä tämmöisessä projektissa, joo. Just näin, ettei kaikki tarvitse niin kuin selittää ihan juurta jaksaa, vaan että me tiedetään, että te tiedätte. Kyllä. Eli missä nyt oli. Ja sitten yksi tämmöinen, no onhan se helppoa meille. Että jos olisi lähtenyt kusille jakalla niin kuin etsiä, ja, niin se olisi ollut, meillä on kuitenkin tuossa kohtaa, kun tätä ruvettiin tekemään, niin tosi paljon töitä. Varmasti. Eli tasan vuosi sitten, niin oltiin just odottamassa, että saadaan laitos käyntiin, ja se oli aika jännä aikaa, ja me oltiin kaikki, koko projektiryhmä kyllä ihan, oli aika paljon hommaa. Joo, ihan epäilemättä. Sitten oli valmis osaava kumppani, joka on tehnyt jotain aikaisemmin, se oli tavallaan helppo teidän valita sen siitä. Että... Just näin, että tulkaa ja auttakaa, että tehdään yhdessä. Joo. Näinhän se sitten niin kuin meni. No niin, mutta tuosta päästään mukavalle siirtymälle heti tähän seuraavaan. Eli kun oli yhteistyökumppani valittu ja ruvettiin niin muuttoprojekteja oikeastaan niin kuin vähän suunnittelemaan, että olette toki aloittanut suunnittelu, mitä vuoden etukäteen jo ennen kuin itse toteutus alkoi. Niin se varmaan oli. Mä en ihan niin kuin muista tästä projektin aikana muutamia tällaisia. Ihan kaikkea muista. Mutta kyllä sitä pitkään mietittiin, että meillä oli yksi kaveri, semmoinen Tuomas, joka oli niin kuin vastuussa tästä muuttoaikataulusta. Ja hän sitä sitten niin kuin laski ja suunnitteli aika pitkäänkin, että miten se tehdään ja mikä tavararyhmä ja mikä varasto ensin. Ja että se meni niin kuin kolmesta varastosta muutetaan kamaa, niin ettei kaikista yhtä aikaa valtaa ensin yhden kanssa ja harjoitellaan sillä. Ja sitten siitä, kun se on, me pari viikkoa pyydettiin vaikkapa yhdestä varastosta ja sitten se laajeni muihin varastoihin. Mutta tässähän oli sitten, kun ruvettiin oikeasti puhumaan niin kuin ihmismääristä tällaista, niin pidettiin se workshoppi. Juuri näin. Yhteensä me tultiin varmaan siinä joku ehkä 6 kuukautta ennen kuin homma käynnistyi mukaan. Ja sitten pidettiin vähän, te briefasitte meitä, että miten te olette niin suunnitellut tuossa tehtävän. Ja sitten miettii niitä, niin kuin teillä on aikataulu piirretty jo siinä kohtaa, että milloin niin kuin ensimmäiset kaverit tulee ja minne, kuinka monta henkilöä. Se olitte niin kuin ajatellut ja sitten vähän peilattiin sitä, niin kuin me miettii, että miten. Me ollaan aikaisemmin tehty näitä muuttoprojekteja 40, niin sieltä vähän benchmarkattiin, niin kuin tuossakin on niin se, että mitä siellä on tullut aikaisemmissa muutoissa, tullut sellaisia, mitä pitää ottaa huomioon. Ja käytiin niitä sitten yhdessä läpi, että miten se teidän tavallaan suunnitelma ja sitten meidän näkemys, onko ne kuinka linjassa, niin teillä oli tosi hyvä se suunnitelma, että oli tosi tarkkaan. Siellä oli päivämäärä tarkkoja, henkilömäärä tarkkoja ja kaikki oli, niin kuin, mikä tuoteryhmä siirtyy milloinkin. Ja mitä esivalmistajien tehtäviä tehdään, että se oli todella valmis jo siinä kohtaa. Joo. Ja lähinnä se, mitä me siihen sitten ruvettiin enää tuomaan, oli sitten, että miten, niin kuin, mitä jos käy näin, mitä jos käy näin, niin mitä sitten tehdään. Että oli vähän niin kuin tuota hommaa sitten siinä kohtaa. Mutta selkeä vastuujako on yksi tärkeä homma siinä. Teillä oli tietysti toi koko projektivastuu, ja tuotiin se resurssiapu siihen silloin. Eli sehän toimi käytännössä silleen, että aloitettiin sitä pakkalavarastosta silloin, että sinne meni jo aika paljon ennen itse asiassa Tuusulan valmistumassa, 4 kuukautta, jopa 4-5 kuukautta aikaisemmin. 4 henkilöä niin kuin valmistelee niitä kaikkia pakkaamaan ja tekemään. Joo, ja opettelee kaikki prosessit ihan alusta loppuun asti. Kyllä, ja silloin siellä aloitti myös meillä tämmöinen yhdyshenkilö siinä samalla, eli tämmöinen yhdyshenkilömalli sovellettiin tässä, eli meiltä varmaan niin oma tavallaan tämmöinen esimies sinne, joka vastasi siitä muuttohenkilöstöstä, joka tulee meidän kautta. Ja hän sitten taas toimi teidän tämän Tuomaksen, eli projektivastuullisen henkilön kanssa tosi niin paljon yhteistyössä. Ja aina jos tuli jotain muutoksia, tapahtui jotain, jota tarvitsisi ystävän reagoimaan heti, siirtää sitä porukkaa muualle tai ohjaamaan sitä uusiin tehtäviin tai jotain muuta. Joo. Se oli niin tosi tärkeä homma siinä, ja hän pystyi niin vastaamaan paikan päin koko ajan meidän ihmiset tekee, mitä niitä kuuluu tehdä. Ja sitten toisaalta myös, kun nyt tuli lisää porukkaa, niin se osaa niitä perehdyttää, niin se ei tiedä, että teidän niin työnjohto oli kuormittanut niin paljon. Hän osasi sen, että nyt te teette lavoja tuosta noin, niin se sujuvutti sitä niin kuin, hommaa taas silleen, että se on nyt teidän resurssi, ei turhaan. Just näin. Joo, näinhän se oli. Että projektiryhmähän meillä aika pitkälti oli vaan siellä Tuusulan päässä niin kuin vastaanottamassa. Ja ne vanhat varastot, missä pakattiin sitä varaa, niin siellä oli niin kuin meidän työntekijöitä toki, mutta projektiryhmä ei siellä niin oikeastaan ollut. Pitkälti se meni meidän porukalla. Meidän porukalla sitten.
Ja niitähän sitten siirrettiin varastosta toiseen, että kun pakkalan varasto oli tyhjä, niin siitä siirrettiin sitten Pitäjänmäkeen ja joo. Tammistoon. Mutta sekin oli sille meidänkin puolelle tosi selkeä se vastuutako, että kuka vastaa niin kuin mistä, että kenen tehtävänä on katsoa, että meillä on niin kuin jengi oikeassa paikassa ja se, että kuka pyytää niin kuin työntekijät ja tällaista, että se oli kauhean tärkeä. Ja tuossa taas aikataulutuksessa on kauhean tärkeää se, mikä on meidän tosi tarkkaa, että jos ei ole tarkkaa aikataulua ihan tuote ryhmittäin tai nimikö määrittäin, mistä tiedät, että muuttuu aikataulussa, et mistään. Et me tiedettiin koko ajan ihan niin kuin, että ollaanko me ihan päivätasolla, ollaanko me aikataulussa vai ei. Muuttuhan myöhästyi yhden viikon, mutta jos ajatellaan, että me aloitettiin toukokuussa ja lopetettiin elokuussa, niin se yksi viikko on aika niin kuin vähän, mutta me tiedettiin se jo siinä kohtaa, kun me ruvettiin jäämään jälkeen, että me tullaan niin kuin myöhästyä se yksi viikko. Että ei käy niin, että vasta lopussa ruvetaan miettimään, että kauankohan tämä nyt vielä kestää. Ja se oli teilläkin alun perin, se oli niin tehty aika väljäksi tavallaan, että siinä on niin kuin varaa tulla vähän yllättäviä asioita. Että se heti, niin kuin, jos jotain tapahtuu, niin se heti kusee koko homma. Joo, just näin. Että kun me tehtiin sitä riskianalyysiä, niin meidän ykkösriski oli se, että se vastaanottava päät, eli uuden jakelukeskuksen se vastaanotto ruuhkautui. Se oli meidän ykkösriski. Okei, kakkosena löytyi sitten sellainen varastunut jasjärjestelmä ja toimia tällaista. Et me tiedettiin se, että on riskejä syystä tai toisesta. Me ei pystytä vastaanottamaan niin nopeasti, kun me oltiin ajateltu. Mm. Ja sen takia koko muut suunnitelma on tehty, että me tehdään se vain yhdessä vuorossa. Et sit, jos tarvii iltavuoroa, niin sit se on vielä käytössä. Et jos me oltaisiin alun perinkin tehty se niin, että tehdään kahta vuoroa, niin mistä sitten saat lisää aikaa, jos ei se toimikaan. Et sen takia se oli niin konservatiivinen se muuttosuunnitelma. Mm. Ja niinhän me otettiin se iltavuoro sitten käyttöön. Mm. Eli se ei ollut yllätys, vaan siihen oltiin henkisesti varauduttu, joo. Mutta tuossahan toi alustava arvio työntekijämäärästä, niin kyllähän me tiedettiin, että me se aliarvioidaan ja aliarvioidaan aika paljonkin. Eli tässä kohtaa sitten tehän ette ikinä sanonut, että ette saa lisää työntekijöitä. Sitä käytiin läpi siinä alkuvaiheessa, että oli tosi pieni määrä, niin vähän nostettiin siinä, mutta se toisaalta se suunnitelma oli hyvä, että jos olisi kaikki mennyt niin kuin ilman, että olisi mennyt ihan niin kuin Strömsössä, niin kuin sanotaan, niin sittenhän ne olisi riittänyt. Mutta sitten kun tuli tämä vastaattu ruuhkautuminen, niin se tuo sen, että tulee tosi paljon manuaalista työtä, niin se tarkoittaa niin yhtäkkiä, että siellä tulee moninkertainen määrä tyyppiä purkaa sitä summaa, jos sitä tekee, niin sitten siihen tavallaan varauduttiin, mutta sitä ei voitu tietää etukäteen, että tuleeko se tapahtuu vai ei. Se on vähän, eikä sinne turhaa kannata ottaa sitä henkilöä, että seisoo, jos kaikki meneekin hyvin. Joo. Sitten se taas kustantaa ihan turhaa, kun jengi seisoo se tulput suorina. Mm. Nämä on vähän semmoisia juttuja, mitä näissä muutoissa on niin kuin pakko vaan pelata tällä tavalla. Että jos tulee niin kuin yllättävä tilanne, niin siihen pitää pystyä reagoimaan, mutta se ei kannata niin kuin seistailla liikaa. Ei. Sitten se tulee taas liian... Niin kuin... Se tulee kauhean kalliiksi sitten sekin. Ja tosikin on kauhean tärkeää, sit kun ne työntekijät oli kuitenkin enemmän kuin multiin ajateltu, niin silti pystyttiin ne aika hyvin. Sitten aina perehdyttämään. Mm. Eli kaikista kauheintahan se, että on kauhean kiire, niin kova kiire, että kukaan ei ehdi kouluttaa uusia työntekijöitä, sitten ollaan niin kuin pattitilanteessa. Mm. Et me saatiin kuitenkin, ja kyllähän me oltiin koko ajan niin kuin mietitty, että vaikeimmat tehtävät me hoidetaan itse. Nyt on helpompia tehtäviä, niin voidaan ottaa niin kuin vuokratyövoimaa helposti. Niin nopeasti pääsee, että sitten oikeasti apua, sit, kun se henkilö tulee. Just näin. Että se syö resursseja. Niin, se on kauheita, että kaikilla on kiire ja sitten jotkut on niin tullut saada kukaan ei sanoa, mitä mun pitää tehdä. Niin mä luulen, että jossain kohtaa saattoi jollekin käydäkin niin, että hetken kohtaa oli, että ei oikein tiennyt mitä tehdä. Mutta kyllä sitten tehdään neuvoa ja sitten kun oma toimista jengiä, niin se auttaa kovasti. Joo. Vähän mentiinkin jo näihin niin toiminnan käynnistymiseen liittyviin tekijöihin tuossa. Mutta tosiaan niin tavararyhmä kerrotaan, varastokerrotaan, teillä oli 5 eri varastoa, niin se lähti ensin yhdestä varastosta. Siellä oikeastaan opeteltiin sitten niin hyvissä ajoin, että mitä meidän pitää tehdä. Ja sitten sen jälkeen ruvettiin niin rakauttaa sitä polukkaa eri varastoihin, ja kun oli muutettu, niin siirryttää seuraavaan. Ja saava henkilöstö, niin tiesi heti, mitä ne menee tekemään seuraavaan. Just näin. Ja aina kouluttaa uutta. Ja tuossa oli se hyöty, että tuli mahdollisuus tavallaan tehdä se muuttoajana tai muuttoaikataulun niin pitkäksi. Että se ehdittiin tekemään tuolla kerralla. Monesti se yritetään tehdä nyt viikonlopussa. Ja sitten se niin jokaisen varastolla, että hirveän määrä porukkaa ja kaikki lähtee nollasta. Siinä on niin riski tapahtuva, mitä. Niin just. Tämmöisestä oli tavallaan silleen niin riskinhallinnan kannalta hyvä, että sinne mentiin opettelemaan ensin pienemmällä porukalla. Se kasvatettiin ja jakautettiin se osaava porukka. Just näin. Lyhyempi aito kauheasti fyysisestikään olisi ollut mahdollista, että se oli kuitenkin pari autoa päivässä, mitä me nytkin ajettiin, että
että se tavaramäärä, ja ottaen huomioon sen, että meille tuli kaikki saapuva tavara, tuli tähän varastoon, ja kaikki uusi tavara. Mm. Ja etenkin se oli se syyskausi, kun tulee tosi paljon tavaraa sisään, niin että kun me samaan aikaan niin vastaanotetaan vuoden huippumääriä ja samaan aikaan vielä muutetaan, että olihan se, se oli aika paljon hommaa. Se on, näin voi varmasti sanoa. Ja tuossa toi yllättäviin tilanteisiin varautuminen meidän osalta niin kuin tällaisen resurssien tarjoajana, niin sehän oli nimenomaan tämä työntekijämäärä, mihin me varauduttiin. Tarkistin tuossa just, että se oli se huhtikuusta kesäkuun oikeastaan se, milloin rupesi eniten tapahtumaan. Niin siinä aikana mekin haastettiin 900 henkilöä pelkästään tavallaan niin työntekijäreserviin, jolloin pystyi reagoimaan heti, jos sieltä tulee tarvittavasti 10 tyyppiä, heti huomenna pystyi se heti niin kuin toimittaa huomiseksi. Tämmöinen niin kuin varautuminen. Se on aika iso määrä. Se on iso määrä, että niitä tuli useampi. Että sehän loppujen lopuksi, taisiko siinä olla, että parikymmentä oli niin kuin suunniteltu, että semmoisen henkilömäärä selvitään, plus itse yksi henkilö loppujen lopuksi. Taisi nousta sinne ehkä 70 yli. Kunnes se taas lähti. Kunnes se taas sitten laski sieltä tietysti, mutta tavallaan siihen, että sekin niinku kolminkertaistui yli tavallaan se suunniteltu määrä. Eli nyt jos joku siellä suunnittelee varaston muuttoa, niin kolminkertaistakaan saman tien suunnitelma. Niin vaikka on hyvin suunniteltu, ajattelee sitä, että nyt on niin hyvin aikataulu, että me on tuossa aikaa, niin voidaan tehdä vuoroja siirtää ja muuta, niin silti. Silti, että se, että on niinku se, ettei totta kai niin, että ei heti ole se koko lauma, mutta että on mahdollista jotenkin saada sitten lisää niitä työntekijöitä, jos niin käy. Juuri näin. Ei, niin kuin. Siellä ei vielä tullut kauheasti kysymyksiä, että pistäkää vaan tulemaan, jos tulee mieleen jotain. Joo. Mitä haluatte tietää lisää tai kommentoida? Koska sieltä mä voisin kysyä tässä, että tuliko teillä niin kuin jotain yllätyksiä, muuten kuin tämä vastaanoton ruuhkautuminen? No kun sekään ei niin kuin ollut yllätys, me tiedettiin, että se on sellainen niin kuin iso riski. Mutta kun ei mun mielestä. Ei tullut. Me tiedettiin, että siitä kesästä tulee jo tosi rankka, kun me tiedettiin nämä. Niin kun me tiedettiin se, että yleensäkin uuden varastonohjausjärjestelmän käyttöönotto ei ole helppoa. Ja siihen liittyy myös automaation käyttöönotto ja vaikka mitä, niin me tiedettiin, että se on tosi rankka. Ja me oltiin sitten mietitty kaikki lomatkin aika tarkkaan, miten me pidetään lomia niin, että me ensinnäkin päästään lomalle kesän aikana. Ja toisekseen, niin kuin, että homma toimii, vaikka avainhenkilöitä on lomalla. Että se oli myös tosi tärkeää, ei oikeastaan. Joo. Siellä oli tarpeeksi kadotettu niitä, mitä kaikkea voi tapahtua. Mikä ne ei pääse yllättämään silloin, kun sä oot varautunut kaikki. Niin, on totta kai jotain pieniä yksityiskohtia, mitkä yllätti, mutta ei mitään sellaista isompaa. No. Kyllä me oltiin tosi paljon mietitty sitä kaikkea, että mikä voi mennä pieleen ja mitkä on isommat riskit ja mitä me sitten tehdään niille asioille. Että oli sitä kyllä tosi paljon pohdittu. Mutta olihan se ehkä, se työntekijän määrä oli kuitenkin ehkä yllätys, että se oli niin iso. Joo, kyllä se, se on, niin kuin tuossa aikaisemmin mainitsin, aika paljon muuttoa ollaan tehty. Tämä ollaan sanotaan ollut resurssointikumppaneina muutossa, niin kyllä se melkein aina on ollut se, että se työntekijämäärä jossain kohtaa, niin se yllättää, että nyt me ei tarvita, että meillä on niin kuin paikat tukossa. Jotain sattuu, joku kuljetukset tulee niin kuin päällekkäin, tulee joku automaatio hajoaa, mitä tahansa tulee, joku ostosta tehdään. Kampanjoita tai jotain, tai sitten ihan siis sellainen, että järjestelmässä on käyttökatkoksia tai jotain tällaisia, mikä heti vaikuttaa. Onneksi meidän käyttökatkot oli aika lyhyitä, mutta kyllähän niitä on. On. Ja sitten kun se on muuttu, se on niin kuin lyhyt aika, siinä aikaa, mitä se on paljon aikaisemmin, niin sittenkin se työntekijämäärä on tosi korkea. Joo, just näin. Et vaikka se niin paljon tavallaan työtä olisi, mutta se pitää tehdä niin lyhyessä ajassa, niin sitten se vaatii niin kuin 10 tyyppiä aina, niin kuin pari tyyppiä yleensä auta. Joo, just näin. Varsinkin puhutaan isommasta muutosta. Niin. Se, niinpä. Se tekee aika yllättävän siitä, mutta se kannattaa ottaa huomioon, kun vasta muuttaa suunnitellaan, että resursseja kannattaa varata hyvin. Niin, ja niitä kouluttajia. Ja kouluttajia, niin että kun tulee se resurssitarve, niin siellä joku ketä näyttää, että mitä pitää tehdä. Että sitten saadaan se hyöty siitä puolesta. Just näin. Näin on. Hyvä. Ja onko meillä tullut kysymys sieltä? On, voi, nää olikin tää. Täällä on muutama kysymys. Täällä on hyvä kysymys viestinnästä, että minkälainen rooli. No tässähän on viestintä kauhean tärkeää ja semmoinen, mikä aika usein unohtuu, missä mikään ei oltu kauhean hyviä, on se,
viestintä siellä sen oman firman sisällä siitä, miten se niin kuin homma pyörii ja miten se käyttöönotto etenee. Me oltiin siinä vähän huonoja. Okay. Eli niin kuin, miten esimerkiksi meidän markkinointi tiesi siitä, että miten meidän käyttöönotto edistyy, niin aika huonosti. Eli siinä pitäisi olla tällaisessa, jos haluaa viestinnän, että se toimii kunnolla, niin pitäisi olla mukana joku, joka ei kuulu siihen projektiryhmään. Joka on vaan niin kuin viestinnässä. Et kun se projektiryhmä ottaa tällaista käyttöön, niin sitten kun ruvetaan puhua sitä viestinnästä, niin kaikki on, ei mulla ainakaan aikaa, eikä olekaan. Niin, niin. Eli sitten se jää yleensä se pienen ryhmän tietoon asiat. Ja varsinkin teillä, niin. Jos miettii, että koko ajan pitää pyöriä se normiprosessi, ja sitten jos hankinta esimerkiksi, että tulee olekaan hirveästi uutta kautta, ja samalla tulee sitä muuttotavaraa, niin sittenhän tulee tuo ruuhkautuminen helposti. Että ehkä sitäkin pystyy välttämään, jos se niin kuin hyvin tavallaan sisäisesti kommunikoi sen. Joo, että se on kyllä, siinä olisi ehkä voinut olla vähän reippaampi sen kanssa. Miten mä saan tämän näkymään tuon? Siitä. Joo, toikin on tosi hyvä kysymys. Kysytään, että miten nopeasti me pääsimme niin kuin normaaliin ja miten päästiin arkeen kiinni. Nyt on vuosi käyttöönotosta, tai siitä kun ensimmäiset kamat otettiin vastaan. Joo, elokuussa se niin kuin oli niin kuin muutot päättynyt. Oli, että me ei olla vielä edes, niin kuin kohta tulee se, että ollaan vuosi oltu siellä töissä. Mm. Niin, näissähän on aina, kun otan tällaista käyttöön, ne on semmoinen niin kuin käyrä. Eli toi teho laskee ja virheet lisääntyy, kunnes se lähtee pikkuhiljaa nousemaan sen muutoksen jälkeen. Niin, ja mä oon sanonut, että tällaisen laitoksen käyttöönotto kestää noin 2 vuotta, että päästään siihen tilanteeseen, että voidaan sanoa, että tämä on se, mitä me haluttiin. Mm. Eli nyt me ollaan siinä, missä me oltiin ennen muuttaja, tai niissä vanhoisvuorostaissa niin kuin sillä tasolla. Okay. Ja nyt tästä nostetaan. Että se ei ole nopeeta. Se on aika hidasta, jos ajatellaan, että 2 vuotta kestää. Mä sanotaan, mä en tarkoita, että 2 vuotta kestää siihen, että nyt se toimii hyvin, vaan siihen, mihin me ajateltiin, että me päästään sitten, kun tämä helahoito on valmis. Kyllä. Ja sehän on sellaista pikkuhiljaa parannetaan koko ajan. Mm. Mutta en mä sano, että arkeen päästiin aika nopeasti kiinni. Kyllä joo, ja sitten varmaan niin tuossa on, kerrotaankin, että osa niin kun näistä muutossa alussa olleista porukasta niin jäi sinne tasaamaan sitä tavallaan, koska kuitenkin se oli se ruuhkautunutta, ja sitten sinne tavallaan ei sitä, se on tosi vaikea arvioida sieltä, että kun on ihan uudenlainen varasto, uudenlainen automaatio, kuinka tehokas se oikeasti on, kuinka tehokkaan työntekijä pystyy keräämään sen automaation avulla, tuleeko se automaatiossa useita katkoksia ja muuta, se, että sä näet, että menee muutama kuukausi, että sä näet sen normaali tason, kun ihmiset oppiikin ne tehtävät kunnolla ja muuta. Mm. Sen takia varmaan niin tuommoinen muuton jälkeen aika, niin se on aika tärkeää myös vähän yliresursoida, jotta se normalisoituu. Että sitten ei vaan niin kun muut toivat kaikki ulos sieltä, sit niin kuin se perusarki ei toimikaan. Sitten se on myös yksi niin merkittävä juttu tässä. Se on ihan totta, joo. Se on ihan näin. Joo. Ja nykytilanne. Mm. Eli käytännössä, mitä meillä aikaisemminkin yhteistyö toiminut, eli sesonkin aikoina tämmöisinä piikkeinä, teillä on paljon isot kampanjat, ollut päivät, totta kai niin perusjoulu ja tällaiset, niin ne on isoja ponnistuksia näissä. Niin hullupäivillä teillä on käytännössä about kuukauden myynti tulee 5. päivässä, jotain tämmöistä. No, keskimäärin. Niin. Se vaatii tietysti, niin kuin, että varastot lähtee tavaraa aika paljon silloin. Silloin se tarvii myös sitä porukkaa niin hetkellisesti tosi paljon enemmän kuin sitten. No. Ja tavaraa tulee sisäänkin paljon sitten ennen sitä. Joo. Sitten nämä tekee isoja piikkejä. Niissä tietysti me jatketaan kumppanina niin, ja resursoidaan niitä sitten. Joo. Että muutto oli oikeastaan yksi vai isompi sesonkin meidän näkökulmasta melkein. Joo, ja sellainen, mikä oli niinku uutta, että hullupäivät tulee kuitenkin 20 vuodessa ja silleen, mutta tämä muutto oli niinku niin, tämä on. Kerran, no, että oli tätä ei ole tehty aikaa. Tätä ei ole tehty aikaa. Hullupäivät tehdään kuitenkin aina, on tehty vuosia ja vuosikausia. Näin. Tuttu juttu. Ja ehkä loppuun yhteenvetona. Tärkeimmät pointit. No, sehän oli yhteydenpitoa projektin aikana, eli Stockmannin ja Barnan välillä, niin tosi tavallaan tämmöinen matala kynnys olla yhteydessä toisiimme, eli kaikkea se, mitä tapahtuu, niin heti niin keskustellaan niistä, ja mitä aikaisemmin aina meille tuli tietoa, että tarvitaan uutta henkilöstä parempia, ja sitten toisaalta pystytään teitäkin myös sitten kertoa, että missä mennään ja muuta, jos meillä oli jotain semmoista. Ja tässä oli tosi niin isossa roolissa yhdyshenkilö, joka oli sen paikan päällä. Koska silloin teidän työjohtoinakin heti jotain semmoista heti sille kertoisemmista heti reagoimaan. Perus se, että työjohtaisi raportoi sieltä ylemmässä vaikka sulle ja sitten sä olet sieltä mulle ja mä taas soitan sitten jollekin. Just näin. Se on, toimi suoraan. Niin, että se on heti sen paikan päällä on se kontakti, se on tosi tärkeä. Just näin. Ja toki toi meidän varautuminen niin muutokseen haasteltiin paljon porukkaa. Osattiin odottaa, että tulee sitä tarvetta.
ja se tuli ja pystyi sitten resurssoimaan tosi nopeasti, niin se auttoi sitten taas. Siitä ei myöhästynyt kuin viikon. Niin, ei myöhästynyt kuin viikon. Joo, se on hyvä suoritus. No. Ja oikean profiilin työntekijä, toi on ihan hyvä nosto myös tähän, koska siellä kuitenkin muutettiin, oli Pakkalassa, Tammistossa, Viinikkalassa ja Pitäjänmäessä varastot, plus sitten uusi Tuusulassa. Käytännössä työntekijät siirtyivät aina yhdestä varastosta toiseen, mikä merkitsi sitä, että niitä ei pystyy liikkumaan niin kaikki varastoja. Se piti ottaa heti huomioon. Ja toki fyysisiä töitä, piti olla fyysit hyvässä kunnossa oleva henkilö, semmoinen, joka pystyi sitoutumaan sen sieltä jostain alkukeväästä kesäloppuun ainakin. Ja meillä on sen jälkeen, että se tapasi sitä muuton jälkeistä aikaakin, niin tavallaan tämä oli se työntekijäprofiili. Muutenhan oli niin kuin, tavallaan nopeasti perehdyttäviä töitä, että se ei vaatinut niin ammattitaitoa sinänsä, niin just. Mitään trukki kuskea ollut kuin ihan kohdallinen taas. Oli se hieno katsoa, kun ne uudet työntekijät, kun ne oppii niin kuin nopeasti ja oli niin kuin intoa siihen, niin nopeastihan sitä oppii. Kyllä, ja perehdytys oli hyvä, niin se pääsi aika hyvin. Itsekin joskus perehdyty vähän hävettiin, kun oli niin huonoa, mutta silti... Sen takia se oli hyvä. Joo, mutta joo, näin on. Kyllä. Ja muuten, mutta teillä lyhyt perus on just se, että ne tehtävät oli laiteltu sillä tavalla, että osaavat henkilöt teki niitä tehtäviä, mikä vaati niin kuin sitä aiempaa kokemusta ja osaamista. Ja sitten taas uudet henkilöt niin pystyivät osoittamaan sellaisia tehtäviä, että ne saatiin niin kuin kahden tunnin perehdyksen tehokkaasti avuksi. Se on niin kuin tosi oleellinen juttu tässä, kun puhutaan näin lyhyestä sesongista kuitenkin. Mutta siinä varmaan niin kuin tiivistettynä yhteystiedot, jos tulee aiheesta kysyttävää, ruudussa näkyy tiedot, niin siitä voit sitten meikäläisen ottaa yhteyttä ja tarvittaessa voi toimittaa myös Elinan yhteystiedot sitten, jos on hänelle kysyttävää. Kyllä varmaan internetistä löytää, ja jos oikeasti tarvii löytää. Että... Google vaan Elinalainen, niin sieltä. Joo. Mutta tässä jo kysymyksiä ei ole nyt tullut tähän loppuun enempää joten mun puolesta niin paljon kiitoksia kaikille. Toivottavasti tästä saatiin jotain irti ja jos tosiaan tulee lisäkysymyksiä tai haluaa esimerkiksi materiaalia itselleen, niin sekin on mahdollista. Kiitos. Kiitos. Moi. Hei.